You think my job is easy? You try keeping a bunch of fables from killing each other. Bigby! Everyone knows you. Big Bad Wolf. No niin, mä ajattelen nyt kun kerran tuli tehty tommonen ihan pieni pelifiilistely The Wolf Among Usista, niin miksei saman tien tekis vähän pidemmänkin arvostelu. Elikkä The Wolf Among Us on Telltale Gamesin, joka muistetaan muun muassa erinomaisesta The Walking Dead-pelisarjasta tekemä uusi sarja. Ja se pohjautuu yhdysvaltalaisiin Fables-sarjakuviin. Mä luulen, että se on yhdysvaltalainen. En tiedä. Jotka mä todella aion ostaa jossain vaiheessa. Siis pelasin jotain ekat 5 minuuttia tätä peliä ja mä olin, että okei, nämä sarjakuvat mulle heti. Ja tää peli seuraa Bigby Wolfia, joka on New Yorkissa Fabletownin seriffi. Ja Fabletown on paikka, jossa vanhat satuolennot asuu. He on niinku karannut omasta satumaailmastaan meidän maailmaan. Ja nyt he elää siellä. Ja mä rakastan tätä. Mä rakastan niin paljon sitä, kun otetaan joku tämmönen myyttinen, satumainen, yliluonnollinen, elämää suurempi hahmo tai joukkohahmoja ja niinku lasketaan ne meidän tasolle, niin inhimillistetään niitä, väännetään niitä, vääristetään, niinku tehdään niistä realistisempia tai niinku sotketaan siihen inhottavaan, kurjaan todellisuuteen. Se on jotenkin, se on niin väärin, se on niin kuin korruptoidaan se viattomuus, se on niin väärin, mutta mä rakastan sitä. Mä rakastan Terry Pratchettin kirjasarjoissa kuoleman hahmoa. Mä rakastan aina jos joku tekee Jumalasta jonkun tämmösen inhimillistetyn version, mä rakastan sitä. Mä rakastan Dreamworksin Rise of the Guardians, missä on niinku joulupukki ja muut tämmöiset satuhahmot niinku oikeesti saanut luonteen piirteitä ja niinku ne ei oo ihan sitä mitä niinku odottaisi. Se on myös niin loistavaa ja siis tää pelin idea, pohja on niinku niin täydellinen mulle. Ja tää on siinä samaa The Walking Dead tai ehkä Telltales pohjaan perustuva. Elikkä tää on point and click peli. Point and click adventure. Elikkä sä kuljet ympäristöissä, tutkiskelet, toimit, käytät eri noita esineitä, puhut ihmisten kanssa, valitset eri dialogivaihtoehtoja. Ja Telltales on hyvin paljon kritisoitu siitä, että nämä pelit ei ole oikeita pelejä ja että ne on vaan niin just sitä, että sä vaan menet eteenpäin ja klikkailet ja siinä ei ole mitään haastetta. Ja se on totta, siinä ei välttämättä ole haastetta oikeastaan. Tässä tapauksessa siinä on vähän, mutta enemmän, mutta okei. Mutta suurimmat osalta joo, sä vaan menet ja klikkailet, mutta tärkeintä on mun mielestä se, että niissä on silti se pelien ydin, se interaktiivisuus, että sä pelaajana oot osa sitä, sä viet sitä eteenpäin. Tällä kertaa se vaan painottuu eri osa-alueille, se ei ole se haastavuus, se ei ole se niinku suoritus itsessään, vaan se on ne valinnat, mitä sä joudut tekemään. Tää pelissä on jotain siis, tää peli muistuttaa sua koko ajan. Ja siis, tää on murhamysteeri, sanotaan näin. Sä oot Bigby ja sä oot sen Fabletownin sheriffi ja sä tutkit murhaa
tapaat satuolentoja siinä samalla. Ja koko ajan tää peli muistuttaa sitä, että jonkun valinnan, niin se toinen hahmo, jonka kanssa olet puhunut, niin se muistaa sen. Se muistaa, mitä sä olet sanonut. Ja tää toimii todella hyvin, koska sitten kun tulee jotain, koko ajan muistetaan, okei, sä oot tehnyt valintoja, nämä valinnoilla on merkitystä. Ne on näitä tällaisia pieniä juttuja aluksi. Mutta sitten kun tulee joku iso juttu, tulee taistelukohtaus, sen nyt panokset oikeasti kovia, hengenvaarassa, saako sä jotain kaverin kiinni, niin siinä vaiheessa, jos mä missaan nyt jotain, mitä tapahtuu, jos mä missaan jotain, ei, pakko onnistua tässä, voi pilaaks mä tämän pelin kohta, niin kuin, ihan niinku, se niin jännitys ampasee ylöspäin, se on niin loistavaa. Siis niinku, taas niinku eka 50 minuuttia ensimmäinen tappelukohtaus pelissä. Mä olin ihan hermona, että niinku, mitä jos mä missaan jotain, niinku, taippeleminen on tässä tosi hyvää. Se on vähän niinku jännästi, se on saanut sen valinnan mukaan siihen tappeluun. Elikkä niin, sä valitset mitä sä teet, iskekö sä sitä kaveria päähän vai rintaan, heitätkö sä sen kirjahyllyyn vai ikkunasta ulos tai jotain tämmöstä. Ja sä pystyt feilata nää. Mielestäni tää on yksi hyvin tärkeä juttu, mikä eräs toinen peli, joka ilmestyi vähän aikaa sitten PlayStation 3 ei hiffannut. Et siis tässäkin sä pystyt feilata nää. Jos sä et onnistu valitsemaan tarpeeksi nopeasti, kaveri vetää sut peli loppu, yritä uudelleen. Ja se lisää sitä jännitystä, sä haluat niinku onnistua. Ja joo. Todella hyvin toteutettu. Tarina itsessään Telltale-laatua ehdottomasti. Hyviä hahmoja, loistavia hahmoja. Siis, mä en halua spoilata, koska niin puolet hauskuudesta tässä pelissä on se, että sä tapaat jonkun hahmon ja saat, hei, toi on siitä sadusta. Ja no. Hyviä hahmoja. Mä jätän tän siihen. Mä tykkään siitä, että tässä on tiettyjä tietenkin hahmoja, jotka on, sä voit sanoa, okei, toi on hyvis, toi on selvästi pahis, meidän kuuluu vihata tai ei pitää tosta tyypistä. Mut sitten on sellaisia hahmoja, useampikin, jotka on sellaisia, että joo, on toi aika paska jätkä loppujen lopuksi. Joskus. Mutta ei se ole paha. Sä näet, että okei, siinä on, kaverissa on hyvääkin. Se vaan käyttäytyy tällä lailla. Se vaan on tämmönen. Ei se tarkoita pahaa. Tai sitten toinen hahmo on semmonen, että okei, se on niinku kurja kaveri. Ei välttämättä mitään miellyttävä. Mutta taas, ei se välttämättä, jos se voisi valita, että se olisi erilainen, niin ei se valitsisi tätä, se vaan on nyt, se on vaan semmosella reitillä, se on niin syvällä siellä, että se ei pääse sieltä pois. Ja siis tää on, joo. Ja tarina kulkee todella hyvin, niin kuin mä sanoin, koko ajan tuntuu, että sä oot siinä kaiken ytimessä, sä teet ne valinnat, sä viet sitä tarinaa eteenpäin. Ja hyviä juonenkäänteitä tulee. Pelaaminen on hauskaa niinku, okei, nyt mä oon uudessa paikassa, mä lähden hiplaamaan joka ikistä tavaraa tässä talossa. Löydän kaikkia tiedon murusia tästä ja hyvä tasapaino sen tutkimisen, niinku ympäristön vaan niinku nauttimisen ja toiminnan välillä. Ja liikaa spoilaamatta. Lopussa tulee tosi hyvä koukku. Siis loppu tähän. Ja se, mä voin sanoa, että se oli erittäin fiksu veto tai loppuratkaisu Telltale Gamesilta, koska se tavallaan, se pelasi täysin vastakkaiseen suuntaan, kuin mitä mä ainakin itse ajattelin, että miten ne aikoo tehdä. Mä ajattelin vähän, että okei, ne aikoo tehdä nyt tämän tyypillisen jutun, mitä ne tekee, mitä ne on aikaisemmin tehnyt. Mut ei. Noi saatti
fuck you. Ja ja mä oon koukussa. Mun on pakko pelata tää loppuun. Graafisesti puhuen loistava. Siis mä tykkään niin paljon, koska kaikki pelit nykyään on sellaisia, että ultrarealistiset grafiikat, hiotaan tää tämmöiseksi. Kaikki näyttää samalta, mutta siis täällä on tyyli. Täällä on oma identiteetti täällä ulkoasulla. Mitä mä oon nähnyt, tää ei ihan suoraan niinku kopioi sitä alkuperäistä sarjakuvaa, mutta se ei ole samanlainen kuin Walking Dead täysin. Värit, siis tosi värikäs, tasaisia tällaisia melkein hohtavia väripintoja, puhtaita värejä, sarjakuvamainen tyyli. Tosi hienoa katsoa ja se on hyvä juttu, koska Telltale julkaisee tämän samaan kuin Walking Deadin episodimaisesti. Niin kuin varmaan näette, voitte arvata. Ja koska ne ei hio niitä grafiikoita, ne ei niinku yritä jatkuvasti niinku vaan puristaa kaikkia irti, niin ne pystyy julkaisemaan tämän sellaisesti, että okei, tasaisesti, nopeasti, suhteellisen. Ja se on hyvä juttu ja se tukee. Ne ei tarvitse niitä hirveä ihmeellisiä, niin, en mä tiedä, PC Gamer Master Race grafiikoita. Ja siis mä pidän tästä paljon enemmän. Mä pidän tästä niin paljon enemmän kuin noista kaikista ultrarealistisista grafiikoista, mitä nykyään on. Missä ei ole niinku mitään pahaa, mutta mun mielestä on hienoa, kun peli voi pelkästään sillä ilmeellään, pelkästään sillä, mitä se näyttää, luoda oman identiteettinsä. Mä mietin, olisikohan siinä kaikki, mitä mulla on tässä pelissä sanottavaa. Mä haluaisin niin paljon puhua tästä juonesta, mutta ei tämmöisen pelin kanssa. En mä voi, ei. Ehkä mä voisin tehdä eri videon, jos jotakuta kiinnostaa. En usko, mutta ehkä tää nyt oli riittäviin tätä mun höpöttelyä. Ja aion pelata nämä kaikki lävitte. Ja mä sanoisin sen, ja siis mulla on ostettuna se Season Pass, eli kaikki 5 jaksoa, mitkä mun mielestä nyt tulee. Koska en mä todellakaan... Tää on Telltale Games. En mä todellakaan tuole sellatti, että okei, mä pelaan tän yhden episodin, että joo, that's it. Joo, ei kiinnosta enää. Ei, mä pelaan tän loppuun asti. Ja suosittelen sullekin. Kannattaa ostaa ehdottomasti. Tosi halpa, tää on 20 €. Ja tää ensimmäinen episodi oli joku 2 tuntia pitkä. About. Vähän enemmän saa siihen, jos sä haluat pelata useamman kerran, katsoa millä tavalla nämä sun eri valinnat vaikuttaa. 5 episodia, 10 tuntia vähän päälle. Siis jotkut 60-50 pelitkin niinku on sen pituisia. Todella hyvä hintalaatuisuuden mun mielestä. Ja sen suosittelisin vielä, kannattaa mennä Telltale Gamesin omalle verkkosivulle. En ole ihan varma, onko se enää, mutta ainakin kun mä ennakkotilasin ton Season Passin sieltä, niin siihen tuli kaupan päälle vain postikulut mukaan ottaen, niin se fyysinen erikois Collector's Edition sitten kun kaikki episodit on julkaissut, koska mä haluan ainakin niin, mä haluan, että mulla on se fyysinen kopio, mulla on se levy. Mä en ole valmis pistämään kaikkea mun luottamus siihen, että ne bitit pysyy siellä kovalevyllä tai serverillä. Ja come on, semmonen kunnon boksi kirjahyllyssä. Hienosti suunniteltu kaikkien muiden pelien kanssa rivissä, niin kyllä se on vaan jotain muuta. Ja ei kai siinä sit mitään. Edelleen ostakaa. Hieno aloitus uudelle sarjalle. Mun mielestä on hienoa, että Telltale Games, joka niin on vähän
kompastellutkin aikaisemmin, niin on onnistunut nostamaan laatuaan. Ja tämä Walking Dead ei ollut vaan erikoistapaus, koska mun mielestä tämä on just sitä, mitä me tarvitaan peliskenessä tällä hetkellä. Ja odotan innossani seuraavia jaksoja. Ei muuta. Kiitoksia kun katsoitte.